Hyvät ystävät, 2 viime vuotta me olemme pitäneet näitä jälkilöylyjä etänä, joten nyt on erityisen mukavaa nähdä sankoin joukoin porukkaa paikan päällä kasvokkain. Keskikesän Eurooppa-neuvostossa Euroopan johtajat ovat jälleen kokoontuneet yhteen ratkomaan maanosaamme kohtaavia haasteita sekä muodostamaan Euroopan suuntaa. Esillä ovat olleet varsinkin EU:n muuttoliikepolitiikka, mutta myös EU:n haitallisten riippuvuuksien vähentäminen sekä totta kai Venäjän hyökkäyssota ja Ukrainan tukeminen. Varsinkin muuttoliikepolitiikka on ollut vahvasti Eurooppaa ja eurooppalaisia jakava asia jo vuosien ajan. Vaikka Brysselissä nyt jäätiinkin jokseenkin erimielisiksi, eikä yhteistä kannanottoa saatu muodostettua, on EU:n muuttoliikepolitiikka ja sen uudistus edennyt jo vuosien ajan pala palalta kohti toimivaa ratkaisua. Tämän päivän Euroopassa tilanne on hyvin erilainen kuin vaikkapa vuosina 2015 ja 2016, mutta kuitenkin tänäkin vuonna Välimerellä on kuollut valtava määrä ihmisiä, jotka pyrkivät Eurooppaan. Jo tämän vuoden alussa Välimerellä todettiin jo yli 400 kuolemaa ja todellinen luku lienee tätäkin suurempi. Muuttoliikepolitiikkaan tarvitaan kestävää ratkaisua etenkin näiden kuolemien välttämiseksi. Kansainvälinen yhteistyö siinä laajuudessa, kuin se Euroopassa esiintyy, tekee yhteistyöstä väistämättä ajoittain hieman hankalaa. Kriisien, kuten pandemian tai sotien poissa ollessa, asiat voivat liikkua jokseenkin hitaasti, tai siltä se voi joskus tuntua, etenkin asioissa, jotka jakavat vahvasti mielipiteitä. Kuvitelkaa rakentavanne Lego-linnaa, jossa jokainen palanen on hieman erilainen toisesta. Yksi palanen on pyöreä, toinen taas on kulmikas ja kolmas on soikea. Palasten yhteensovittaminen ja yhteisen perustan rakentaminen vaatii jatkuvaa hiomista ja viilaamista. Urakan tekee yhä monimutkaisemmaksi se, että jokaisella palasella on omat erityispiirteensä, joita palanen itse pitää sangen tärkeinä, mutta jotka eivät aina välttämättä välity muille palasille. Samalla tavalla tiivis kansainvälinen yhteistyö kokonaisen maanosan mittakaavassa vaatii jatkuvaa hiomista, jatkuvaa viilaamista, jatkuvaa neuvottelua ja kompromissien hakemista. Yhdysvaltain entinen presidentti John F. Kennedy sanoi kuuluisassa puheessaan kuuhun menemisestä, että emme tee sitä sen vuoksi, että se on helppoa, vaan siksi, että se on vaikeaa. Heti tämän kuuluisan lauseen jälkeen presidentti Kennedy sanoi, että teemme tämän siksi, että tämän tavoitteen, tämän päämäärän avulla voimme organisoida ja mitata parhaimmat energiamme ja taitomme. Yhtään kuuhun laskeutumista tai sen merkitystä väheksymättä uskon, että ihmisten, kansojen ja valtioiden välinen yhteistyö täällä maan päällä on viime kädessä tärkeämpää kuin kilpailu vaikkapa kuuhun menemisestä. Vaikka ratkaisujen löytäminen maanosaamme ja maapalloamme kohtaaviin haasteisiin on ajoittain työlästä ja vaikka edistys vie aikaa, niin tärkeintä on se, että ratkaisuja etsitään ja että niitä etsitään yhdessä. Näillä sanoilla toivotan teidät tervetulleeksi ruotimaan EU:n huippukokouksen antia, mitä mainioimmassa seurassa, ja kutsun seuraavaksi lavalle EU-ohjelmajohtaja Juha Jokelan. Kiitos. Hyvää maanantaita arvon kutsuvieraat ja tervetuloa Ulkopoliittisen instituutin ja omasta puolesta tähän tilaisuuteen. Lämmin kiitos myös Totti Sivoselle ja eurooppalaiselle Suomelle. Meillä on ollut ilo ja kunnia jo vuosikymmenien ajan järjestää näitä Eurooppa-neuvoston jälkilöylyjä yhdessä Eurooppalainen Suomi ry:n kanssa. Tämä on aika erityinen perinne ihan Euroopan mittakaavassakin. Käsittääkseni lähinnä Saksasta löytyy vastaavaa yhtä pitkää perinnettä.
Ja todellakin olemme iloisia, että olemme saaneet tänne näin laajan yleisöjoukon ja vielä näin asiantuntevan yleisöjoukon. Me hieman olimme huolissamme siitä, koska nyt tällä kertaa Eurooppa-neuvosto ei ollut juhannuksena käsitykseni mukaan osittain ruotsalaisten hyvän vaikuttamistyön takia. Ja nyt kun jälkilyöt järjestetään tosiaan heinäkuun puolella, niin pohdimme kovasti, että ovatko ihmiset jo lomalla. Mutta tosiaankin Eurooppa-neuvoston asialistalla on ollut suuria kysymyksiä. Siellä on kestoaiheita, kuten Ukrainan tukeminen ja Venäjän hyökkäyssotaan vastaaminen, mutta myös sitten taloudellinen turvallisuus ja EUn Kiina-politiikka ehkä sieltä kaikkein isoimmasta päästä. Ja totta toki muuttoliikeagenda sitten osittain varasti jälleen kerran huomion. Mutta kohta meillä on todellakin mahdollisuus sitten kuulla arviot suoraan oikeastaan paikan päältä. Eli tämä tilaisuus etenee nyt siten, että EU-asioiden valtiosihteeri Jari Luoto valtioneuvoston kansliasta tulee kertomaan nyt sitten kokouksen päätöksistä ja tunnelmista. Hän on ollut keskeisesti mukana tämän kokouksen valmistelussa ja tietysti oli mukana tuolla Brysselissä Suomen delegaatiossa. Hänen alustuksensa jälkeen sitten Helsingin Sanomien Brysselin kirjeenvaihtaja Teija Sutinen tulee kommentoimaan, tuomaan kommenttinsa kokouksesta tähän lavalle. Ja hän on jo pitkään useita Eurooppa-neuvoston kokouksia seurannut aitiopaikalta tuolla Brysselistä ja käsitykseni mukaan olette palaamassa Suomeen nyt sitten heinäkuun lopussa, joten ehkä jonkinnäköistä yhteenvetoakin voi olla luvassa tästä teidän pestistänne. Ja sitten UPin tutkija Tyyne Karjalainen tulee myös kommentoimaan sitten EU-tutkijan näkökulmasta tämän kokouksen antia ja sen jälkeen sitten avataan tämä tilaisuus myös keskustelulle teidän kanssa, arvoisa yleisö. Omasta puolesta vielä kerran tervetuloa ja valtiosihteeri Jari Luoto, olkaa hyvä. Kiitos Totti ja kiitos Juha ja kiitos tosiaan molemmille järjestäjätahoille tämän tilaisuuden kokoon juoksemisesta tosiaan näin heinäkuussa. Mehän EU-virkamiehet pidämme eurooppalaiset alomme vasta heinäkuun loppupuolelta lähtien, että meille tämä sopii ajankohtana vallan mainiosti ja ilo huomata, että sopii näin monelle muullekin tänne osallistuminen. Ajattelin käydä lyhyesti läpi Eurooppa-neuvostossa esillä olleita asioita. Käyttää varmaan eniten aikaa niihin, joihin myöskin kokouksessa käytettiin eniten aikaa. Tässä kokouksessa oli harvinaisen monipuolinen asialista. Keskusteltiin Ukrainasta, Venäjästä, taloudesta, Kiinasta, muutamasta muusta ulkosuhdeaiheesta, turvallisuudesta ja puolustuksesta ja siitä muuttoliikkeestä. Tämä oli ensimmäinen kokous uudelle pääministerille, pääministeri Petteri Orpolle, ja hänelle tarjoutui tässä kokouksen alkua odotellessa edeltävänä päivänä tilaisuus tapaamisiin myöskin komission puheenjohtaja Ursula von der Leyenin ja Euroopan parlamentin puhemies Roberta Metsolan kanssa. Ja tämä antoikin ihan hyvän alun tälle osallistumiselle. Oli tilaisuus tehdä selkoa muutamista keskeisistä uuden hallituksen EU-poliittisista linjauksista ja nostaa sitten esille muutamia Suomelle tärkeitä erityiskysymyksiä. Ja hyvin aktiivisesti pääministeri osallistui myöskin kaikkiin näihin Eurooppa-neuvoston keskusteluihin. Ensimmäinen ohjelman numero tuolla Brysselissä oli itse asiassa Eurooppa-neuvoston jäsenten tapaaminen Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin kanssa. Tästä tapaamisesta ei tehty mitään päätelmiä, siitä annettiin vain taas pressilausunnot jälkikäteen, mutta siellä käsiteltiin EUn ja Naton välistä yhteistyötä, luonnollisesti Ukrainan tilannetta ja luonnollisesti monella päämiehellä oli mielessä varmasti lähestyvä Vilnan huippukokous ja sen ympärille kiertynyt keskustelu siitä, millä tavoin, millä kontribuutiolla EU voisi tukea Ukrainaa. Puhutaan näistä turvallisuuslupauksista.
Tämä tietenkin sitä vasten, että tiedetään, että kaikilla todennäköisyydellä tuosta Vilnan huippukokouksesta Ukraina ei tule saamaan mitään selviä askelmerkkejä kohti NATO-jäsenyyttä, vaan tukea Ukrainalle tullaan osoittamaan sitten kaikin muun tavoin. Ja tämä oli se, joka heijastui sitten myöskin tähän Eurooppa-neuvoston keskusteluun. Se Eurooppa-neuvoston keskusteluissa annettiinkin selkeä tuki yhtäältä tälle Ukrainan jo viime vuoden puolella tekemälle rauhanaloitteelle, sille, että EU omissa kansainvälisissä yhteyksissään koittaa saada tälle aloitteelle tukea. Tämä kaikki sillä ymmärryksellä, että tämän aloitteen käytännön toteutuminen odottaa tämän sodan päättymistä. Ja vasta sen jälkeen voidaan käsitellä kaikkia niitä elementtejä, joita Ukraina on tuonut tuossa aloitteessaan esiin. Eurooppa-neuvoston keskusteluissa ja myöskin noissa päätelmissä alleviivataan sitä, että Venäjällä on vastuuvelvollisuus näistä hyökkäyssotansa aiheuttamista tuhoista ja paitsi sotarikoksista myöskin siitä hyökkäysrikoksesta, joihin Venäjän johdon katsotaan syyllistyneen. Keskustelua käydään edelleen siitä, minkälaisen erityistuomioistuinmallin taakse Euroopan unioni asettuisi. Ja tässä erityisen tärkeää on se, että saavutetaan mahdollisimman suuri kansainvälinen yhteinen näkemys siitä, minkälaisen muodon tämä erityistuomioistuin voisi saada, jotta sille saadaan sitten riittävä tuki. Esillä olivat myöskin Venäjän jäädytetyt varat, keskuspankkivarat, että sitten suoraan hallintoon kytköksissä olevilta oligarkeilta jäädytettyjen varojen kohtalo. Tässä odotamme komission esitystä tavasta, jolla voitaisiin kansainvälisen oikeuden rajoissa hyödyntää näitä varoja kenties jo nyt Ukrainan auttamiseen ja sitten myöhemmässä vaiheessa jälleen rakentamiseen. Tässä voi jo todeta, että lähinnä todennäköisenä mallina tällä hetkellä pidetään sitä ja kaikkein nopeimmin toteutettavissa, että näiden jäädytettyjen varojen, jotka kuitenkin ovat näiden rahoituslaitosten sijoittamia, että niiden tuottoa voitaisiin tämmöisellä windfall-verotuksella käyttää Ukrainan hyväksi. Todettiin tyytyväisyydellä se, että 11 pakotepaketti saatiin aikaan. Ja kun tuolla eduskunnassakin kysyttiin, että eikö näistä pakotteista saatu ensimmäisellä kerralla jo tarpeeksi tiiveitä, niin tähän olen vastannut, että on valitettavasti niin, että pakotteiden kohteeksi joutunut Venäjä on aika taitava löytämään keinoja kiertää näitä pakotteita hyödyntämällä sellaista teknologiaa, jota ei ole sinne alun perin pakotteiden alaiseksi laitettu, hyödyntämällä kauttakulkua, jossa laittomasti tavarat eivät kuljekaan heidän alueensa läpi, vaan jäävät sinne, tai sitten perustamalla, niin kuin tiedetään tapahtuvan, yrityksiä kolmansiin maihin ja tätä kautta hankkimaan sitten sellaisia hyödykkeitä, jotka ovat pakotteiden alaisia. Selkeä tuki myöskin Ukrainan kaikinpuoliselle sotilaalliselle, taloudelliselle, humanitaariselle tukemiselle. Tuossa komission vähän aikaa sitten antamassa niin sanotun rahoituskehyksen välitarkasteluesityksessä esitetään tällaista rahoitusraamia tuleville vuosille vuoteen 2027 saakka, jolloin tämä EUn nykyinen rahoituskehys päättyy. Tästä käytävät keskustelut tulevat todennäköisesti ratkaisuvaiheeseen vasta vuoden loppuvaiheella, mutta jos haluaa tuosta komission esityksestä jonkin sellaisen seikan nostaa esiin, josta valitsee erittäin laaja yksimielisyys jäsenvaltioiden keskuudessaan, se on nimenomaan tämä Ukrainan rahoittaminen jopa noin 50 miljardin rahoituspaketilla, joka sitten tehtäisiin tämmöisenä budjetin ulkopuolisena järjestelynä. Ja sinne päätelmiin kirjattiin tosiaan tällainen turvallisuuslupaus, jonka konkreettista sisältöä tässä kehitetään edelleen kumppaneiden kanssa. Tässä Yhdysvallat, Britannia, Ranska, Saksa ja sitten toisaalta G7-maat ovat kaikki olleet mukana.
tiedostaen sen, että Ukrainan EU-jäsenyys tai NATO-jäsenyys eivät ole aivan nopeasti toteutettavissa, mutta meillä kaikilla on suuri syy tukea Ukrainan turvallisuutta ja tulevaisuudessa sen rajojen koskemattomuutta yhteisillä toimilla, jotka eivät ole mitään Naton perussopimuksen tarkoittamia turvatakuita, mutta antavat kuitenkin selkeän lupauksen siitä, että me olemme Ukrainan tukena. Ukrainan jälkeen käsiteltiin EUn taloutta paljon lyhyemmin kuin mitä oltaisiin ehkä tehty sellaisessa kokouksessa, jossa tälle olisi ollut mahdollisuus osoittaa selkeästi enemmän aikaa jo alkuperäisen suunnitelman mukaisesti. Voi sanoa, että tämä keskustelu oli hyvin sisämarkkinapainotteinen, ja ehkä tärkeintä näissä päätelmissä oli se, että siinä annettiin ikään kuin askelmerkit sille, millä tavoin tätä työtä jatketaan tulevina kuukausina. Ja alun perin Belgian tekemä esitys siitä, että asetetaan tämmöinen riippumaton korkean tason selvittäjä, joka antaa sitten raportin ensi maaliskuussa, eli Belgian puheenjohtajuuskaudella kokoontuvalle Eurooppa-neuvostolle siitä, millä tavoin näitä sisämarkkinoita tulisi pidemmällä aikajänteellä kehittää. Ja se oli ehkä kaikkein konkreettisin nimenomaan tästä kokouksesta saatu päätös. Ja tähän kilpailukykykeskusteluun palataan sitten jo tuossa lokakuun sääntömääräisessä Eurooppa-neuvoston keskustelussa. Talouden osalta voi huomata, että meillähän on paitsi tämän MFF:n välitarkastelun siitä päättäminen, niin meillä on myöskin sitten tämän talouspolitiikan sääntökehikon käsittely, jossa odotamme, että neuvosto, valtiovarainministerit etunenässä tekevät ensin työtään tulevien kuukausien aikana ja sitten Eurooppa-neuvosto palaa tähän kysymykseen mahdollisesti joulukuun Eurooppa-neuvoston kokouksessa. Ei mikään pieni ja vähäpätöinen asia, ja vaikka suoraa linkkiä näihin muihin talouspuolella tehtäviin ratkaisuja ei olekaan, niin monien jäsenvaltioiden mielessä varmaan on se, että näihin molempiin asioihin täytyisi saada selvyys. Ja meitäkin tietysti kiinnostaa se, että kun olemme sisämarkkinoilla nyt joutuneet hyväksymään monia poikkeuksia, muun muassa valtion tukipolitiikan höllennyksiä, jotka näyttävät tässä vielä jatkuvan jonkin aikaa, niin eräs edellytys sille, että näistä päästään eroon, on varmaan se, että tässä talouspolitiikan sääntöpuolella myöskin saadaan jonkinnäköinen yhteisymmärrys aikaan siitä, millaisin keinoin tätä velkakestävyyttä unionissa edistetään ja millä tavoin nuo talouspolitiikan säännöt saadaan uudistettua niin, että ne ovat yksinkertaisempia, selkeämpiä ja ovat sitten toisaalta realistisempia tilanteessa, jossa unionin kaikkien jäsenmaiden velkasuhde on näiden kriisien pyörteessä heikentynyt. Turvallisuuden ja puolustuksen osalta voin todeta, että siinä ei itse asiassa tullut esille juuri minkäänlaisia erimielisyyksiä jäsenvaltioiden välillä. Ainakaan tässä keskustelussa annettiin selkeä tuki niille komission viime aikoina tekemille esityksille, joilla pyritään parantamaan Euroopan puolustusvälineteollisuuden tuotantoa ja ihan konkreettisella tavalla viimeksi nimenomaan ammustarvikkeiden tuotantoa tarkoituksessa pystyä tukemaan Ukrainaa myös jatkossa ja toisaalta sitten täyttämään jäsenvaltioiden huvenneita ammusvarastoja nopeammin kuin mitä nykyisellä tuotantokapasiteetilla ja nykyisillä hankinnoilla kyetään tekemään. Ja komissiolle lähti myöskin pyyntö valmistella tämmöinen Euroopan puolustusteollisuuden investointiohjelma. Monessa asiassa voi todeta, että samaan aikaan kun Natossa ollaan uuden turvallisuuspoliittisen ympäristön keskellä, niin itse asiassa monet välineet, joilla konkreettisesti voidaan sitten yhdessä vaikuttaa siihen, miten Euroopan puolustuskykyä, varustautumista vahvistetaan, niin ne välineet löytyvät sitten paitsi kansallisesti, niin sitten EUn puolelta, jossa on varoja muun muassa sotilaiseen liikkuvuuteen ja sitten erinäköisiin teollisuuspolitiikan keinoihin, joilla voidaan sitten myöskin
tämmöistä puolustusvälineteollisuuden innovointia, kapasiteetin rakentamista parantaa. Etukäteen odotimme, että keskustelulle EUn ja Kiinan välisistä suhteista olisi voitu osoittaa jälleen huomattava osa kokousajasta. Nyt tällainen keskustelu käytiin, mutta sitä ei käyty varmaan yhtä suuressa laajuudessa kuin mitä oli toivottu ja mitä muutamassa aikaisemmassa Eurooppa-neuvostossa olemme kyenneet. Hyvä puoli on se, että tämä strateginen keskustelu jälleen kerran osoitti, että EU-maiden kesken vallitsee erittäin pitkälle menevä yksimielisyys niistä askeleista, joita EUn tulisi ottaa tässä Kiina-suhteessa. Puhutaan riskien vähentämisestä, erityisesti niin, että identifioidaan nämä kriittiset riippuvuudet. Tällä viitataan oikeastaan kaikkiin autoritaarisiin maihin, mutta käytännössä tässä tilanteessa puhutaan nimenomaan riippuvuuksista Kiinaan. Samaan aikaan halutaan korostaa, että kun me olemme näiden kriittisten riippuvuuksien vähentämisessä sellaisen tilanteen edessä, että tuotantoa joudutaan siirtämään Eurooppaan, Yhdysvaltoihin ja tekemään näitä hankintoja niin sanottujen luotettujen kumppaneiden kanssa, niin samaan aikaan halutaan välttää tämän avoimen kauppasodan puhkeaminen näin tärkeän kumppanin kanssa. EU painottaa, voisi sanoa, osin paluuta kansainvälisen kaupan sääntöjen pariin. Toisaalta paluusta puhuminen siinä mielessä harhaanjohtavaa, että samaan aikaan tunnustetaan, että Kiina ei ole alun perinkään WTO-jäsenyytensä alkamisesta saakka oikeasti laittanut toimeen kaikkia niitä sitoumuksia, mitä sitä kautta tulee. Ja toisaalta taas koko kansainvälisen kaupan järjestelmä on tällä hetkellä jonkinnäköisessä uskottavuuskriisissä, muun muassa sen takia, että tämä WTO:n riitojenratkaisuelin ei käytännössä tällä hetkellä toimi. Mutta viesti siis pyrittiin tasapainottamaan niin, että yhtäältä de-risking, vähennetään riskejä, mutta ei haluta mitään irrottautumista Kiinasta. Tästä tätä tasapainoa haetaan. Kiinaa kehotetaan painostamaan Venäjää tämän hyökkäyssodan lopettamiseksi. Päätelmissä ei tähän viitata, mutta monissa kahdenvälisissä EU-valtionjohtajien tapaamissa Kiinan edustajien kanssa on painokkaasti alleviivattu sitä, että EUn ikään kuin red line menee siinä, että jos Kiina ryhtyy toimittamaan aseita Venäjälle avustaakseen sitä tässä Ukrainan vastaisessa hyökkäyssodassa, niin silloin EU joutuu ryhtymään omalta puoleltaan kovempiin toimenpiteisiin. Itse asiassa tämän 11 pakotepaketin yhteydessä käyty keskustelu, jossa nousivat esiin kolmansissa maissa toimivat yritykset, erityisesti myös Kiinassa toimivat, osoitti, että Kiinalla on ymmärrys ja valmius tulla vastaan EUta näissä asioissa, ja he ovat valmiita vetämään linjaa siihen, kuinka paljon apua he Venäjälle antavat, vaikka sitten sitä kautta, että tällaista teknologiaa kulkeutuu edelleen heidän yritystensä kautta Venäjälle. Ja tätä dialogia on syytä jatkaa. Ja samoin päätelmissä alleviivataan sitä tosiasiaa, että Kiina on meille välttämätön kumppani, kun puhumme aidosti globaaleista haasteista, ilmastonmuutoksesta, luonnon monimuotoisuuden häviämistä, heikentymistä vastaan tehdystä taistelusta, globaalista terveydenhuollosta, ruokahuollosta tai sitten kehittyvien maiden velkahelpotuksista tai humanitaarisesta avusta. Ja näissä on tarpeen hakea yhteistyötä Kiinan kanssa. Se, että Eurooppa-neuvosto näin usein palaa tähän Kiinaa koskevaan strategiseen keskusteluun, kertoo myöskin siitä, että Euroopalla on suuri tarve muodostaa oma linjansa suhteessa Kiinaan. Me keskustelemme Kiinasta jatkuvasti G7-maiden kanssa, varsinkin Yhdysvaltojen kanssa bilateraalisti, mutta yksimielisenä valitsee myöskin siitä, että Euroopalla on oltava oma linjansa Kiinan suhteessa. Ulkosuhteiden osalta totean vain lyhyesti, siellä kosketeltiin EUn Tunisian välistä yhteistyötä, jolla on
käytännössä suora kytkentä muuttoliikkeeseen. Puhumme jonkin verran Länsi-Balkanin maiden laajentumisnäkymystä, johon palataan syksyllä, kun komissio on antanut laajentumista koskevat edistymisraporttinsa, ja siellä käsiteltiin Kosovon ja Serbian välistä Pohjois-Kosovon alueella kärjistynyttä kiistaa, jossa EU on pyrkinyt välittämään, mutta joka valitettavasti on vielä selkeä avoin haava, ja osin kertoo niistä haasteista, mitä meillä on, kun Länsi-Balkanin maita integroidaan, ja toisaalta kertoo siitä, miten tärkeää tämän uskottavan jäsenyyspolun olemassaolo on. Päätelmissä on myöskin kappaleet Kyproksesta ja Turkista. Niistäkin kirjaukset saatiin tehtyä suurella yksimielisyydellä. Ja ehkä tässä vaiheessa on hyvä todeta se, että kokouksen valmistelut kaiken kaikkiaan sujuvat tällä kertaa hyvin. Pysyvät edustajat Brysselissä kävivät todella monta keskustelukierrosta näiden päätelmien sisällöstä, ja tämän johdosta itse päätelmätekstiin tehtiin itse asiassa vain hyvin marginaalisia muutoksia itse kokouksessa, jota päämiehet varmasti yleisesti arvostavat, koska se mahdollistaa huomion keskittämisen itse keskusteluun, eikä siihen, että näitä tekstejä lähdettäisiin siellä draftaamaan. Mutta sitten se muuttoliike. Oikeastaan se etukäteen arvattavalla tavalla tähän käytettiin huomattava osa kokouksen keskusteluista. Ja asetelmaa voisi kuvata sillä tavoin, että nyt kun Ruotsi puheenjohtajamaana, ja siitä heille suuret onnittelut ja kiitokset kaikkien puolesta, onnistuvat aikaansaamaan neuvostossa sovun tästä suuresta maahanmuuttopaktista, joka pitää sisällään reilut 10 osin jo pitkään pöydällä ollutta lainsäädäntöesitystä, joiden juonne oikeastaan kiertyy sinne 2015-2016 vuosien pakolaiskriisiin, tarpeeseen reagoida niihin tehokkaimmilla EUn sisällä käytettävissä olevilla välineillä. Ja nyt kun Ruotsi sai tässä puheenjohtajuuskautensa lopulla tästä sovun aikaan niin, että siellä jäi oikeastaan tämmöinen kriisiasetuksen nimellä tunnettu lainsäädäntöväline, jota tarvitaan nimenomaan poikkeustilanteissa Espanjan kaudella vielä viimeisteltäväksi, niin Eurooppa-neuvosto varautui keskustelemaan nimenomaan muuttoliikkeen ulkoisesta ulottuvuudesta. Että jos tämä sisäinen puoli niin aivan oikein on hoidettu määräenemmistöpäätöksenteolla neuvostossa valmiiksi, niin nyt on paikallaan keskittyä siihen yhteistyöhön, mitä lähtö- ja kauttakulkumaiden kanssa voidaan tehdä. Tilannehan on tällä hetkellä sellainen, kun täällä aikaisemmin jo hyvin todettiin, että Eurooppaan tulijoiden määrä on samoissa lukemissa, ellei jo vähän ylikin kuin edellisen niin sanotun kriisin aikaan. Meidän pääministeri hyvin tuolla Eurooppa-neuvostossa totesi, että Eurooppa on kuitenkin paljon paremmin varautunut tällaisiin tilanteisiin kuin mitä me olimme silloin 7-8 vuotta sitten. Ja on erityisen tärkeää, että tämä pakti on saatu nyt läpi. Nyt fokuksen tulee olla siinä, mitä me voimme tehdä yhteistyöstä kolmansien maiden kanssa, jotta vältettäisiin nämä traagiset hukkumiset tuolla Välimerellä, jotta voitaisiin ehkäistä tehokkaasti ihmisten salakuljetusta, tätä ihmisten riistoa, joka siihen liittyy, ja jotta EU-maiden vastaanottokapasiteetti voisi jollain tavoin vastata tähän muuttoliikkeeseen, joka ei varmasti ole vähenevä tilanne. Tällä hetkellä EU-maat ovat paitsi integroineet miljoonia Ukrainasta paineita, niin ovat ottaneet tosiaan vastaan erittäin suuria määriä kolmansista maista tulleita siirtolaisia, turvapaikanhakijoita, ja kapasiteetti alkaa monessa jäsenvaltiossa olla tämän vuoksi täynnä. Samaan aikaan kysymys on noussut isoksi poliittiseksi asiaksi, niin kuin tiedämme, lähestulkoon kaikissa EU-jäsenvaltioissa. Nyt tässä kokouksessa valitettavasti joudumme ikään kuin menemään peruutusvaihteelle, palaamaan näihin keskusteluihin tästä sisäisestä
muuttoliikkeen hallinnasta, jossa 2 jäsenvaltiota selkeästi ilmoitti edelleen olevansa eri mieltä siitä ratkaisusta, johon neuvostossa oli päädytty, ja he toivat tämän ikään kuin pääasiaksi mukaan tähän muuttoliikkeen ulkoisesta ulottuvuudesta käytävään keskusteluun. Tämä aina vaikea keskustelu päättyy tällä kertaa sitten siihen, että mitään yhteistä päätelmätekstiä ei voitu hyväksyä, vaan Euroopan neuvoston puheenjohtaja Charles Michel antoi sitten omissa nimissään päätelmät, jotka käytännössä pitävät sisällään ne alun perin yhteiseksi aiotut, lisättynä sitten sillä, mitä 2 jäsenvaltiota, ja se on sieltä luettavista Puola ja Unkari, tältä osin halusivat sanoa. Hyvä kysymys on se, että tarvitsiko Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja ottaa näiden 2 jäsenvaltion näkemyksiä sellaisenaan siihen omaan lausuntoonsa, mutta näin siinä kuitenkin tehtiin. Tämä kiistely ei suinkaan tarkoita sitä, etteikö työtä tehtäisi, ja itse asiassa tämän Eurooppa-neuvoston kokouksen alla komission puheenjohtaja von der Leyen lähetti peräti 9-sivuisen kirjeen, jossa huolellisesti läpikäydään niitä toimenpiteitä, joita on tehty edellisen muuttoliikekeskustelun tuon maaliskuun Eurooppa-neuvoston jälkeen. Eli tässä tätä konkreettista yhteistyötä näiden lähtö- ja kauttakulkumaiden kanssa ollaan jatkuvasti rakentamassa. Keskeinen kysymys varmasti tässä tulevana syksynä tulee olemaan edelleen se, suostuvatko kaikki jäsenvaltiot siihen, että muuttoliikkeen osalta, varsinkin kriisitilanteissa, kaikki kantavat jollain tavoin vastuuta. On se sitten suoraan näitä siirtolaisia vastaanottamalla, heidän hakemuksensa tutkimalla, taloudellisella tuella tai niin kuin sitten on myöskin mahdollista antamalla sitten tukea tämän muuttoliikkeen hallintaan siellä ulkorajoilla asiantuntija-avulla. Tämä on keskeinen kipukysymys yhdessä sitten sen kanssa, että miten näistä asioista päätetään yksimielisesti, jota tarkoittaisi näiden asioiden tuominen Eurooppa-neuvostoon vai niin kuin normaalisti kuuluu määräenemmistöpäätöksillä. Päätän tähän ja vastaan sitten mielelläni mahdollisiin kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitoksia Jari Luoto näistä arvioista ja näkymistä kokoukseen. Todellakin monipuolinen agenda oli tässä kokouksessa esillä. Itse jäin tutkijana miettimään, että aika isoja asioita siellä oli nimenomaan Kiinan suhteet, taloudelliset riippuvuudet, mutta myös tämä turvalupaus. Ja on kyllä aika mielenkiintoista, että nyt sitten näistä kysymyksistä politisoitu juuri tämä muuttoliike, joka on jo vanha keskustelu ja josta on ratkaisujakin saatu. Ehkä sitten herää se kysymys, että siirrettiinkö näitä keskusteluja näistä muista aiheista kuitenkin sitten niistä keskeisistä kysymyksistä eteenpäin, joten varmasti seuraavissakin Eurooppa-neuvostoissa niihin teemoihin palataan. Mutta nyt on teidän vuoro, olkaa hyvä, tervetuloa tänne lavalle. Kiitos tosiaan. Kiitos kutsusta. Mukava, että mä vielä ehdin tänne kirjeenvaihtajapesti aikana tulla tänne ihan livenä esiintymään. Mä oon tosiaan ollut 2 vuotta Brysselissä ja oon nyt sitten keräilemässä kamppeitani ja tulossa heinäkuun lopussa takaisin ja menen politiikan toimitukseen Hesarissa jatkamaan sitten työtä ikään kuin niin kuin Suomen päässä ja varmaan tämä eurooppalainen näkökulma siinä jollain tavalla nyt ehkä näkyy sitten enemmän. Toivottavasti katsotaan, että mitä pystyy. Mä ehkä muutaman sanan kerron toimittajana valmistaudun näihin Eurooppa-neuvoston kokouksiin, jotka tietenkin on semmoinen tietynlainen kohokohta kirjeenvaihtajille ja muille EU-medialle siellä, koska niihin liittyy aina semmoinen tietynlainen ison uutistapahtuman aura. Ja siihen kuuluu olennaisena se, että me käydään eri maiden tämmöisissä taustabriefeissä ja mä yritän käydä mahdollisimman niin kuin laajasti niissä. Suomikin on hyvin ansiokas taustoittaja, mutta mä olen ajatellut, että se ei riitä, että käy yksin Suomen taustassa, vaan kuuntelee vähän niin kuin ristiinvalottamalla, mitä mieltä muut maat on. Ja nyt tällä kertaa tuli aika pian selväksi esimerkiksi se, että tästä
rahoituskehysten puolivälitarkastelusta, niin siitä ei oikeastaan mikään maa ei halua puhua, että se on todettiin, että se on liian varhaista vielä, että sen aika on sitten vasta mahdollisesti lokakuun Eurooppa-neuvostossa. Ja samoin sitten ehkä todettiin myös se, että tämä Stoltenberg on varsin ehkä harvinainen vieras Eurooppa-neuvostossa, ja sitä pidettiin hyvin mielenkiintoisena, että hän sinne nyt tässä tilanteessa tulee, että varmaan semmoinen odotus oli, että siellä suljettujen ovien takana hän ehkä pystyisi arvioimaan myös tätä varsin tuoretta kapinayritystä Venäjällä, ja se minun mielestä ainakin kuului näissä Baltian maiden sisääntulossa sinne kokoukseen, että he nosti aika lailla esiin tämän turvallisuusuhan, minkä he kokevat siitä, että Prigozhin on nyt sitten ilmeisestikin sinne Valko-Venäjälle asettumassa. No sitten myös tämmöinen kirjeenvaihtajan kuvioon kuuluu, että nämä kuuluisat loppupäätelmät vuotaa aina etukäteen ja kiertää laajasti siellä toimittajien piirissä. Ja on ihan mielenkiintoista, sitten mäkin olen joskus huvikseni tehnyt sen, että sitten olen sitä varhaista luonnosta verrannut siihen, mikä sieltä kokouksesta lopulta tuli, ja siitä sitten katsonut ihan riviltä, että mikä siellä muuttui. Aina ei ole aikaa niin tarkkaan tekemiseen, mutta kuitenkin niin tietysti siinä pitää aina, kun saa näitä vuodettuja päätelmiä, niin olla just se varovaisuus, että ne tosiaan voi siellä kokouksessa vielä aika lailla elää. Mitä mä nostin tällä kertaa juttujeni kärkeen, niin mä torstaina tein tästä turvallisuuslupauksesta Ukrainalle, koska pidin sitä sen verran niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin tämmöisenä uutena kulmana ja vähän harvinaisempana. Ja sitten mä tein erillisen pienen jutun tästä Venäjän jäädytettyjen varojen käytöstä sen vuoksi, koska Ursula von der Leyen oli juuri luvannut, että siitä tulee komissiolta esitys ennen niin sanotusti kesälomia, mikä tarkoittaa, että se pitäisi tulla nyt heinäkuun aikana. Eli jotain on nyt selvästi tapahtumassa. Ja sitten perjantaina oli tietenkin pakko kirjoittaa tästä maahanmuuton jumista, joka alkoi niin kuin torstain ja perjantain välisenä yönä. Näyttää jo varsin selvältä, että tämä ei olekaan niin läpihuutojuttu. Ja journalistisesti tai niin kuin uutisellisesti merkitystä oli silläkin, että kyseessä oli tuoreen pääministerin Petteri Orpon ensimmäinen huippukokous, ja tietenkin varmasti täällä kotimaan päässä toivottiin, että kirjeenvaihtaja tekisi siellä sitten huomioita, että miten uusi pääministeri siellä niin kuin esiintyy, pärjää. Ja nyt sitten tietysti tietyllä tavalla valitettavasti kotimaassa oli samaan aikaan poliittinen kriisi, joka tarkoittaa, että kun Orpo tuli meidän suomalaisten kirjeenvaihtajien eteen pitämään tiedotustilaisuutta, niin ne kysymykset keskittyvät aika lailla Wilhelm Junnilaan, eikä suinkaan sitten siihen huippukokouksen sisältöön. Että valitettavasti se menee näin, että me saadaan aina sitten täältä pääkaupungista, mekin saamme ohjeet, että mitä on jäänyt kysymättä ja selvittämättä, ja nyt kun meillä on tilaisuus tavata pääministeri, niin mitä häneltä pitää kysyä, ja pakko tehdä vähän työtä käskettyä siinä. Mutta ehdittiin kyllä puhua huippukokouksestakin. Pääministeristä esiintymisestä ainakin sellainen huomio, että hän oli aika niin kuin, hänellä oli aikaa medialle. Edellinen pääministeri oli hyvin semmoinen halkipoikkipino, mutta nykyinen pääministeri ehti vähän niin kuin rauhallisemmin käydä läpi asioita. No tosiaan nämä turvallisuuslupauksesta, niin se oli toimittajalle vähän tällainen, että mikä tämä on, mikä tämän merkitys on, että sitä pääministeriltäkin kysyttiin useampaan otteeseen. Ja siinä niin kuin tavallaan selvää on se, että siinä ei ole niin kuin mitään sinänsä uutta, että siinä niin kuin kerrataan sitä, mitä Ukrainan suhteen on jo sovittu ja mistä ei ole erimielisyyttä, ja myös sitäkin vastauksissa korostettiin, että kyse ei ole mistään tämmöisestä Naton 5. artiklatyyppisestä turvallisuuslupauksesta, vaan tämmöisestä niin kuin EU-kontekstiin sopivasta. Mutta mä ainakin ymmärsin niin kuin ennakkobriefien perusteella, että ranskalaisten mielestä varsinkin oli tärkeää just tällä nimenomaisella hetkellä, kun Venäjä näyttää heikolta, että EU osoittaa tässäkin tämmöistä tietynlaista yhtenäisyyttä. Ja se ehkä on tämän mun kirjeenvaihtajakauden semmoinen suurin havainto, että tässä Ukrainassahan EU on ollut tosi yhtenäinen pienistä tämmöisistä stipluista huolimatta, mutta se suuri linja on ollut semmoinen hyvin poikkeuksellinenkin yksimielisyys. Ja samoin linja varmasti jatkuu, koska kiinnitin huomiota siihen, että uuden puheenjohtajamaan pääministeri Petro
Sanchez kävi heti ensitöikseen Kiovassa tapaamassa Zelenskiä, että se tämmöistä signalointia, tämmöinen signalointi päätösten ohella on tosi merkittävää. Ja muut asiat niin tuntuu noin, ainakin oma semmoinen tuntuma on, että talous on herkästi sellainen asia, joka jotenkin jää näiden muiden isojen asioiden jalkoihin. Että siitä sitten, niin kuin Jarikin sanoi, että Kiinasta ei nyt sitten kauheasti ehditty keskustella, niin se semmoinen olo itsellekin jäi, että se on valtava asia. Ja sitten vaan todetaan, että nyt EU-linja on se, että de-risking eikä decoupling. Ja jotenkin ne päätelmät oli ehkä, jos niitä jotenkin arvioi, niin ne on ehkä vähän enemmän semmoinen niin kuin Kiina-myönteiset kuin mikä on komission ja G7 linja. Ja jotenkin ainakin itse ajattelen, että niissä näkyy jollain tavalla se, että Kiina on niin valtavan tärkeä kauppakumppani Euroopalle, että siinä ehkä vähän tietyllä tavalla ymmärretään jollain tavalla pidemmälle. Mutta just tämä Euroopan oma linja suhteessa Kiinaan, niin sen välttämättömyys kyllä on sen on nähnyt selvästi. Ja maahanmuutosta, niin ainakin minun EU-kokemuksella on poikkeuksellista, että ajaudutaan tilanteeseen, ettei synny yhteisiä päätelmiä, jotka sitten pelastetaan tämän puheenjohtajan päätelmillä. Ja jotenkin siinä ajattelin, että EUlla on todellakin monet kasvot, että juuri tämä Ukraina on tämmöinen asia, josta pystytään olemaan hyvinkin yhtä mieltä, niin sitten on tietty tämmöinen tunnepitoinen taso, niin kuin maahanmuutto tuntuu olevan, että se ei ole pelkkää asiaa, vaan siihen liittyy myös tietynlaisia tunteita ja semmoista historian painolastia, tai historian vuoden 2015 painolastia, tuoreen historian painolastia. Ja se on, ehkä siinä pitää just tosiaan palata siihen sisäministerikokoukseen, kun Unkari ja Puola siellä äänestivät vastaan, niin siellähän Ruotsi teki tosi paljon töitä, jotta nämä tärkeät Välimeren maat saataisiin edes mukaan. Ja jotenkin tuli sellainen olo, että siellä ajateltiin, että jos Puola ja Unkari ovat vastaan, niin nyt mennään eteenpäin eikä välitetä niistä. Ja niinhän sitten kävi, ja nyt se sitten niin kuin tässä huippukokouksessa tuli taas uudestaan silmille. Mutta sitä mä jotenkin olen vaan miettinyt, ja tietysti olisi kiva kuulla Jarinkin mielipide, että miten paljon Unkari ja Puola pystyy tässä tekemään elämää hankalaksi muille jäsenmaille sitten, kun taas yritetään mennä eteenpäin, että pystyvätkö he tosiaan laittamaan sen maahanmuuttouudistuksen, jotenkin jarruttamaan sen etenemistä, vai onko se juna mennyt jo. Ja se, mitä huomasin ainakin noista lehtien raporteista, että Italia oli jossakin roolissa taivuttelemassa Puolaa ja Unkaria, että ne olisi tulleet mukaan tähän yhteiseen joukkoon, mutta ei se sitten, Giorgia Meloni ei tässä nyt tällä kertaa onnistunut, mutta ehkä siinä mietin, kun just kirjoitin myös tästä EUn kääntymisestä oikealle, että onko tämä joku semmoinen merkki, että Melonista voi tulla joku tämmöinen, ehkä joku tämmöinen uudenlainen puhetorvi näissä asioissa, ja hänen roolinsa korostuu, saa nähdä. Ja samoin minua kiinnostaa jatkoa ajatellen se, että mikä oikein on Suomen uuden hallituksen kanta nyt tähän maahanmuuttouudistukseen, kun nämä linjat vedettiin silloin, kun oltiin semmoisessa eräänlaisessa välitilassa, niin onko ihan varma, että Suomen hallitus ei lähde pakittamaan näistä vastuukysymyksistä? Kiitoksia. Kiitoksia Teija näistä arvioista ja myös siitä, miten olet nähnyt tämän Euroopan neuvoston toiminnan, todella arvokkaita havaintoja myös jäsenvaltioiden välisiin suhteisiin ja myös sitten tähän kokouksen etenemiseen. Ja täytyy sanoa, että me tutkijat olemme myös hieman arvotelleet sitä, että miten uuden hallituksen linjassa näkyy nyt sitten nämä maahanmuuttopoliittiset linjaukset. Tuossa EU-osuudessahan sanotaan, että politiikassa seurataan sitä kansallista osuutta, joten siinä on varmasti hieman sellaista tarkennettavaa vielä ministereillä ja hallituksella, joka tullaan sitten näkemään. Mutta nyt on Tyyne Karjalaisen vuoro. Ole hyvä, sinun kommenttisi tähän kokoukseen liittyen.
Kiitos Juha ja kiitos muille puhujille. Koitan vähän täydentää, ehkä taustottaa näitä huomioita. Ajattelin keskittyä nyt omassa puheenvuorossani erityisesti Ukrainan tukemista ja EUn turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa koskeviin aiheisiin, jotka neuvostossa nousivat esiin. Kummankaan suhteen ei kokous tuonut erityisiä yllätyksiä, mikä ei toisaalta ole millään tavalla huono asia, koska ennakoitavuus tietysti sekä Ukrainan tukemisessa että turvallisuus- ja puolustuspolitiikassa on ihan toivottavaa. Päätelmissä, jotka tältä neuvostosta tuli, Ukrainan tukeminen on tietysti kärjessä. Pääviestinä, että tukea jatketaan, se jatkuu niin kauan kuin tarvitaan, poliittisesti, diplomatian puolella, sotilaallisesti, humanitaarisesti ja taloudellisin keinoin. Turvallisuus- ja puolustuspolitiikassa viitattiin sitten tämän strategisen kompassin sekä aiemman Versaillesin kokouksen suunnitelmien toimeenpanoon. Nämä kaksi aihetta nivoutuu sillä tavalla kiinnostavasti yhteen, että Ukrainan tehokas tukeminen tietysti edellyttää EUn turvallisuus- ja puolustuspolitiikan kehittämistä, ja toisaalta taas se, mitä tällä hetkellä tehdään mitä EU tekee Ukrainan tukemiseksi, on sitten, sillä on valtava merkitys siihen, kuinka turvallisuus- ja puolustuspolitiikka kehittyy myös muiden kontekstien suhteen. Ajankohtaisesti molempiin liittyy kysymys siitä, kuinka vastataan Ukrainan puolustuksen tarpeisiin, erityisesti materiaalitoimitusten osalta. EU-maat ja EU-instituutiot yhdessä ovat rahoittaneet aputoimituksia, sotilaallista apua nimenomaan noin 15 miljardin euron arvosta, ja tässä keskeisin työkalu on ollut tämä EUn rauhanrahasto, joka esiteltiin ennen sotaa tämmöisenä konfliktien ennaltaehkäisytyökaluna, mistä ollaan Katariina Mustasillan kanssa yhdessä kirjoitettu jonkin verran. Ja nyt tämän sodan keskellä tästä rauhanrahastosta on sitten tullut tämmöinen EUn puolustus- ja turvallisuuspolitiikan lippulaiva. Ukrainaa sillä on tuettu noin 5,6 miljardin euron arvosta, nimenomaan Ukrainan asevoimia siis. Tähän annettuun apuun ollaan melko tyytyväisiä EU-pääkaupungeissa ja Ukrainassa. Se on vastannut aika hyvin Ukrainan tarpeita sisällön puolesta. EU rahoittaa vain sellaisia tarviketoimituksia, jotka ovat Ukrainan tämmöisellä toivelistalla. Ja sitten sen sijaan sellaiset tarvikkeet, joita EU-maat toivittaa Ukrainalle listan ulkopuolelta, niin niitä ei sitten tästä rauhanrahastosta rahoiteta. Tämä rauhanrahaston alkuperäinen koko oli noin 5,5 miljardia ja sen oli tarkoitus riittää vuoteen 2027 asti. Ja nyt tietysti keskeinen kysymys on, että kun tästä potista melkein kaikki on jo käytetty Ukrainan tukemiseksi, kuinka tuki Ukrainalle saadaan jatkumaan, ja toisaalta kuinka vastataan kaikkien muiden kumppanien tukitarpeisiin. Tällä rauhanrahastolla oli tarkoitus siis tukea muitakin kumppania kuin Ukrainaa. Sitä ei todellakaan suunniteltu tähän sodan kontekstiin. Osa jäsenmaista on erityisesti peräänkuuluttanut tämän rahoitusinstrumentin globaalia luonnetta, että se täytyy varmistaa. Ja nyt kun tätä rahastoa on sitten kasvatettu ensin maaliskuussa 8 miljardiin ja nyt vielä melkein 12 miljardiin euroon, näillä nostoilla on tarkoitus sitten vastata myös muiden kumppanien kuin Ukrainan tukitarpeisiin. Ja mitä tämä tarkoittaa EUn turvallisuus- ja puolustuspolitiikan kannalta? Olen itse kiinnittänyt tietysti huomiota erityisesti siihen, että nyt on annettu ensimmäistä kertaa, tai EU on rahoittanut ensimmäistä kertaa tappavaa materiaalia, ja kun se kynnys on ylitetty, niin sitten sitä aseapua on todennäköisemmin annetaan myös muissa konteksteissa, ja EU on tehnyt nyt päätöksen myös Nigerian asevoimille tappavan materiaalin toimittamisesta, tai siis rahoittamisesta, sitten mistä se käytännössä se apu tulee on vielä eri asia. EU keskittyy siis yhä enemmän kumppanien kapasiteettien rakentamiseen ja varustamiseen, mikä Ukrainan kontekstissa on tietysti nyt loistava asia, että tähän tarpeeseen on pystytty vastaamaan, mutta tutkijana sitten ollaan tietysti oltu huolissaan siitä, että mistä ne rahat on pois, kärsivätkö muut EUn perinteisemmät toiminta-alueet, esimerkiksi konfliktien ennaltaehkäisyn tai muiden laajemman turvallisuuden elementtien osalta, ja minkälaisia riskejä tähän toimitettuun apuun liittyy, ei vain Ukrainassa, vaan sitten vielä Ukrainaa monimutkaisemmissa konfliktikonteksteissa. Mitä tämä tarkoittaa Ukrainan kannalta? Ukrainalle 12 tai 15 miljardia euroa tarvikkeita ei ole riittävästi, ja Brysselissä keskustellaan nyt siitä, millä tavalla tämä tuki, jota Ukrainalle on tähän asti melko onnistuneesti annettu, miten se saadaan jatkumaan.
on keskusteltu jostain Ukraina-spesifistä uudesta rahoitusinstrumentista, mutta toisaalta on sitten todettu, että mitään vapaaehtoisuuteen perustuvaa rahastoa ei haluta perustaa, koska on keskeistä, että EU toimii yhtenäisesti Ukrainan tukemisessa ja sillä on itseisarvoa. Sitten toisaalta kyseessä ei ole pelkästään raha, vaan myös materiaalien saatavuus. Ja Euroopan pääkaupungeissa nyt puhutaan paljon puolustusteknologian ja puolustusteollisuuden kehittämisestä, ja näihin viitattiinkin ja näihin aloitteisiin, mitä sen tukemiseksi on tehty. Ei vain Ukrainan tukemiseksi, vaan tietysti myös sodan myötä tunnistettujen kansallisten turvallisuustarpeisiin vastatakseen. Muutamia askeleita on otettu, erityisesti ammustuotannon ja hankintojen saralla on tämmöinen 3-vaiheinen suunnitelma, jossa ensin annetaan Ukrainalle ammuksia omasta varastosta, sitten hankitaan niitä yhdessä ja kolmanneksi sitten tähdätään yhteisen tai eurooppalaisen puolustustuotannon kehittämiseen. Ja näissä neuvoston päätelmissä juuri tähän suunnitelmaan viitataan ja peräänkuulutetaan mahdollisimman nopeaa toimeenpanoa. Lisäksi tässä neuvoston päätelmissä nousee esiin uudet kriisinhallintaoperaatiot, jotka myös heijastavat kyllä EUn turvallisuus- ja puolustuspolitiikan tämänhetkistä suuntaa. EUMAM on poikkeuksellisen kallis, mutta myös poikkeuksellisen suosittu operaatio, jossa koulutetaan Ukrainan sotilaita Saksassa ja Puolassa. Siihen ollaan tyytyväisiä, sille asetetut koulutustavoitteet ovat täyttymässä ennätysajassa ja niitä pystytään nostamaan. Toinen uusi operaatio on tämmöinen EUn kumppanuusoperaatio Moldovassa, joka perustettiin vastatakseen aiempiin Euroopan neuvoston asettamiin tavoitteisiin Moldovan resilienssin ja turvallisuuden tukemiseksi. Se keskittyy nimenomaan hybridiuhkiin vastaamiseen melko pienellä ja täsmällisellä interventiolla. Ja viimeisenä vielä sitten Ukrainan tukemisesta nostaisin esiin tässä neuvoston kokouksessa esiin nousseet Ukrainan, Moldovan ja Georgian EU-jäsenyysprosessit. Ukraina ja Moldovan molemmat nostetaan esiin positiivisesti, noteerataan molempien maiden pyrkimykset komission tämmöisten suositusten täyttämiseksi, jotka ovat sitten ennakkoehtona sille, että neuvottelut näiden maiden kanssa voidaan aloittaa. Georgia puolestaan mainitaan näissä päätelmissä hyvin vähemmän positiivisessa valossa, eli siellä näiden ehtojen täyttäminen ei ole edennyt yhtä nopeasti. Näiden suhteen jäädään siis odottamaan nyt syksyllä tulevia komission raportteja kunkin maan etenemisestä ehtojen täyttämiseksi. Ja kaikissa maissa toiveena tietysti on, että seuraava askel otetaan. Ukraina ja Moldovan kohdalla toiveena on päätös siitä, että neuvottelut aloitetaan. Toiveena on, että tämä poliittinen päätös syntyisi ennen vuodenvaihdetta. Georgian kohdalla puolestaan toiveena olisi sitten tämän ehdokasstatuksen saaminen. Ja omiin keskusteluihini perustuen Brysselissä ja EU-pääkaupungeissa vaikuttaa siltä, että tämä on mahdollista, että nämä tavoitteet saavutetaan ennen vuoden vaihtumista. Nythän Espanja, tuleva puheenjohtajamaa, on alleviivannut sitä, että näiden ja erityisesti Ukrainan jäsenyyden edistäminen pysyy keskeisenä agendalla. Ehkä nämä nyt tämmöisenä alustavina huomioida ja sitten jatkon keskustelussa. Kiitos. Kiitoksia Tyyne Karjalainen näistä tärkeistä havainnoista ja analyyseistä EUn turvallisuus- ja puolustuspoliittisen luonteen ja murroksesta, mutta myös, että nostit esiin laajentumisen, johon myös valtiosihteeri Jari Luoto viittasi käsittääkseni siten, että näitä kysymyksiä saatetaan jo lähestyä syksyn Eurooppa-neuvostossa viimeistään sitten joulukuussa. Tämä laajentumiskenttähän on siinä mielessä myös mielenkiintoinen, että meillä on aika vähän Suomessa keskustelua siitä, millaisia muutoksia Euroopan unionissa pitää sisäisesti tehdä, jotta unioni pystyy sitten mahdollisesti ottamaan tehtäväkseen aika suurenkin uuden laajentumishankkeen. Saksalaisessa keskustelussa on puhuttu jopa 36 jäsenmaasta aika pitkän aikavälin kuluessa, mutta yhtä kaikki. Nyt on kuultu ansiokkaat alustukset, avaussanat ja kommentit, ja
Kiitoksia valtiosihteeri Jari Luoto, kiitoksia meidän ansiokkaat kommentaattorit ja eurooppalaisen Suomen Totti Sihvonen. Kiitoksia hyvä yleisö. Minun mielestä tämä kertoo hyvin sitä, että tämä perinne siitä, että meillä käydään tällaista debriefing-keskustelua Eurooppa-neuvostosta on kyllä paikkansa ansainnut. Tämä on myös UPille mielenkiintoinen tilaisuus siinä mielessä, että teemme tätä yhteistyössä kansalaisjärjestön kanssa. Tavoite on myös sitten lisätä kansalaiskeskustelua. Tätä elementtiä varmasti Totin kanssa pyrimme jatkossa kehittämään. Eurooppa-neuvoston agenda oli monipuolinen. Väittäisin, että tämä keskustelu täällä on ollut aivan yhtä monipuolinen ja kertoo varmaan siitä, että EU-asioista halutaan käydä keskustelua. Itse tällaisena keski-ikäisenä EU-tutkijana panin merkille näistä päätelmistä myös sen, joka liittyy tähän turvallisuuslupaukseen, että se ei tietenkään koske niitä jäsenvaltioita, jonka turvallisuuspolitiikassa on erityisiä piirteitä. Nythän Suomi on selkeästi sitten liittynyt tästä joukosta toiseen joukkoon jäsenvaltioita, ja näitä erityispiirteitä Suomen turvallisuuspolitiikassa ei enää ole, mikä on tietenkin myös mielenkiintoinen keskustelu nyt, kun unionin turvallisuus- ja puolustuspolitiikka on muutoksessa. Mutta nyt on aika toivottaa teille kaikille hyvää kesää ja sitten kesälomaa, kun EU-parissa työskentelevät virkamiehetkin siihen vihdoin jossain vaiheessa pääsevät. Tämä tilaisuus on nyt päättynyt. Kiitos.